Pythagoraan lause sanoo, että suorakulmaisen kolmion kateettien neljöiden summa on hypotenuusan neljö, siis a toiseen plus b toiseen on c toiseen, jos a ja b ovat kateettien pituudet ja c on hypotenuusan pituus. Tämä lause seuraa tarkastelemalla lauseketta a plus b toiseen ja laskemalla tämän arvo geometrisesti kahdella eri tavalla. Lasketaan ensiksi algebrallisesti. A plus B toiseen on tietysti A plus B kertaa A plus B. A plus B kertaa A plus B on sama kuin A kertaa A plus B plus B kertaa A plus B. Ja A kertaa A plus B on A toiseen plus A kertaa B. B kertaa A plus B on B kertaa A plus B toiseen. Saadaan siis A plus B toiseen on A toiseen plus A kertaa B plus B kertaa A plus B toiseen. Mutta b kertaa a on sama kuin a kertaa B, eli tämä on itse asiassa a toiseen plus kaksi kertaa B plus B toiseen. Tätä yhtälöä. A plus B toiseen on A toiseen plus kaksi kertaa B plus B toiseen. Voidaan havainnollistaa geometrisesti. Tarkastetaan neliötä, jonka sivun pituus on A plus B. Tällainen neljö Voidaan ajatella, että sen sivu koostuu kahdesta janasta. Sinisen janan pituus on A, punaisen janan pituus on B. Neljön sivun pituus on A plus B ja neljön pinta-ala on A plus B toiseen. Tämä neljö voidaan jakaa osiin. Osiin jako tapahtuu siten, että piirretään pienemmät neliöt, joiden sivun pituus on A ja toisaalta B, ja ylijää sen jälkeen suorakaiteet, joiden sivujen pituudet ovat a ja b. Tämän sinisen pienemmän neljön pinta-ala on tietysti a toiseen, koska sivun pituus on a, punaisen pienemmän neljön pinta-ala on b toiseen, koska se sivun pituus on b, ja keltaisten suorakaiteiden pinta-ala on a kertaa b. Tästä seuraa, että a plus b toiseen on a toiseen plus kaksi kertaa b plus b toiseen, koska tämä iso neljä, jonka sivun pituus on a plus b, jakautui nyt tämän kahteen pienempään neliöön, joiden sivujen pituudet olivat a ja b vastaavasti, sekä näihin keltaisiin suorakaiteisiin, joita on kaksi kappaletta ja joiden molempien pinta-ala on a kertaa b. Tarkastamalla neliötä, jonka sivun pituus on a plus b ja pinta-ala on a plus b toiseen, ja jakamalla tämä osin Kuvan osoittamalla tavalla saatiin siis geometrinen todistus sille, että A plus B toiseen on A toiseen plus kaksi kertaa AB plus B toiseen. Tämä johtuu siitä, että AB on tämän keltaisen suorakaiteen pinta-ala ja näitä suorakaiteita on kaksi kappaletta. Siitä syystä tulee kaksi kertaa AB. A toiseen on sinisen neljän pinta ja B toiseen on punaisen neljän pinta -ala. Tästä voidaan mennä askel eteenpäin. Halkaistaan molemmat keltaiset suorakaiteet kahdeksi suorakulmaiseksi kolmioksi. Ja näiden suorakulmaisten kolmioiden kateettien pituudet ovat A ja B, hypotenusan pituus on C, merkitään suorakulmaisen kolmion pinta-alaa T. Saadaan siis seuraava kuvio. Alkuperäinen neljä jakautuu nyt neljäksi suorakulmaiseksi kolmioksi, jonka Kunkin pinta-ala on T ja kahdeksi neljöksi, joiden pinta-alat ovat A toiseen ja B toiseen. Seuraa siis, että A plus B toiseen on A toiseen plus B toiseen plus neljä kertaa T. Seuraavaksi tehdään maaginen siirto. Ryhmitellään nämä keltaiset suorakulmaiset kolmiot tämän ison neljän nurkkiin saadaan seuraava jako. Tämä iso neljä jakautuu edelleen neljäksi suorakulmaiseksi kolmioksi, joista kunkin pinta on T, mutta niiden väliin jää nyt vain yksi iso neljä. Ja tämän yhden ison neljän pinta on sen sivun pituus. Sen sivun pituus on suorakulmaisen kolmion hypotenuusan pituus, siis sen neljän pinta on C toiseen. Saadaan A plus B toiseen on c toiseen plus 4 kertaa t. Siis c toiseen plus 4 kertaa t on a toiseen plus b toiseen plus 4 kertaa t. 4 kertaa t supistuu pois, saadaan Pythagoran lause, c toiseen on a toiseen plus b toiseen, missä a ja b ovat suorakulmaisen kolmion kateettien pituudet ja c on hypotenuusan pituus. Pythagoras oli kotoisin Saamuksen saarelta. Hän kuoli noin 500-490 ennen ajanlaskumme alkua, siis yli 2500 vuotta sitten. Pythagoraan lause sanoo, että suorakulmaisen kolmion, kateettien ja hypotenuusen pituudet toteuttavat yhtälön A toisen plus B toisen on C toiseen, missä A ja B ovat kateettien pituudet ja C on hypotenuusan pituus. Tässä kuvassa näkyy babylonialainen savitaulu. Tämä sijoittuu jaksolle 1830-1531 ennen ajanlaskumme alkua. Tässä savitaulussa esitetään, kuinka lasketaan luvun 4 juuri 2 likiarvo. Tästä savitaulusta seuraa siis, että babylonialaiset tiesivät, että 4 juuri kaksi on sellaisen neljön halkaisijan pituus, jonka neljön sivun pituus on yksi. Siis babylonialaiset tunsivat ainakin Pytäkoran lauseen erikoistapauksen yli tuhat vuotta ennen Pytäkorasta. Ehkä Pytäkoran lausetta pitäisikin kutsua babylonialaiseksi yhtälöksi.